No niin, HPM sai Tasu Hanov Helsinki Openin kisat omalta osalta ohi. Miten meni? Ihan hyvin. Vaan sai liian vähän otteluja verrattuna muihin kisoihin. Halusin, että tulisi vähän enemmän vastustajia, vaan oli 4, niin ei voinut mitään sillä. Sai voitettua ainakin kaikki YPV:llä kaikki. Minkälaisia matseja ne oli? Oliko ne helppoja? Oli ne ihan helppoja. Ainakin jos verrattuna muihin kisoihin, mihin mä oon käynyt. Mikä saa sut tulemaan Helsinki Openiin, tai mitä sä tykkää tästä turnauksesta ylipäänsä? Mä tykkään ainakin enemmän näistä metalleista. Saadaan ainakin metalleja näistä kisoista. Miten tästä kansainväliset vastustajat, onko tämä mahdollisuus, tuoko se siihen mitään lisämaustetta siihen sun painimiseen? No, mä äsken sanoisin niille, että vähän olisi enemmän harrastanut, että ei mitään muuta mulle. Se olisi harrastanut vaan enemmän. Mikä se on se niinku painin suola sulle, mikä on kivointa, miksi sä tykkäät painia? No kivointa on se, että saisi tulla jotain joku metallisti ainakin. Jos saisi joku EM tai MM saisi mennä kisoihin. Samoin kuin Petra Olli ja Rami Hietaniemi saisi mennä semmoisiin kisoihin. Ne on siis sun painiesikuvat tällä hetkellä vai? Joo. No mut hei, kiitoksia ja tsemppiä tuleviin kisoihin. Kiitos paljon.